Polkastaan IAB:n tapahtumavuosi käyntiin yhdessä Jok Noste-median kanssa 8. päivä helmikuuta heti aamusta. Aiheena on se, miten saadaan uusien display-mainonnan formaattien ja mittauksen kautta lisää fyrkkaa ää, julkaisijoille ja parempia tuloksia mainostajalle. Webinaarityökalussa ollaan torstai-aamuna. 8. päivä helmikuuta. Teema, josta me puhutaan webinaarissa, on super tärkeä tälle vuodelle. Attention. Display-mainontaan saadaan pitkästä aikaa jotain uutta. Se kiinnostaa julkaisijoita ja mainostajia. Lava on todellakin täynnä piinkovia ammattilaisia. Hukan kanssa juonnetaan. Mukana on Joknosten medialta kovia tunnettuja hahmoja, kuten Virtanen, Kaiponen ja Teperi. Nyt suun kannattaa tulla Messi